Me ollaan muuten suoraan tämmösten kallioiden päällä. Ollaan muuten ikävä jälkeen. Ollaan suoraan tommosten kallioiden päällä, vähän johonkin suuntaan, niin tää on hyvä. Nyt näyttäis maa olevan clear. Auto north, east, north. Tässä on siviiliauto. Mistä joku menee alas? Ei anna mennä. Ota vähän sekuntia. Pitäisikö nää leikata köydet ja laittaa uudet jos... Ollaan vielä aika korkealla itse asiassa. Nyt pääsee alas. Joo, alas. Interaction menulla vaan alas. Hei! En mä saa interactionista mitään. Se paikka. Kukaan, aina yksi kerrallaan. Ja ampiapaikan muistaakseni ei pääse suoraan, että vaihda sen taakse. Ei päästä silti. Savua näkyy jo suunnassa 62. Siinä näyttää olevan romu. Lähdetään sieltä tuonne suuntaan 63. Sieltä on olevan romu. Punainen ottaa edelle. Suuntana 63. Kohti savua. Joo. Ei mä kato kierti tätä kautta vaan. Vataa. Suunta 63. Ja vihreä voi tulla viimeisenä. Ottelin vihreä. Ja sininen voi koukata niin sanotusti, pitää sitten johonkin vähän silmällä tota aluetta, mihinkä me ollaan menossa tuonne savulle. Vihreä on kyllä se paikka, missä joku tota noin... Mulla on sitten omasta takaksi. Koska sitä mä käytän. Tää night visioni on paska, tällä ei näe mitään. No ei näkkö. Sen takia käytetään valoja. Täällä on. Jes, käytetään ihan valoja. Ja laskuvarjoja. Ettekä
noita haavoittuneita ja kuolleita. Mä löysin Otava. Missä? Löysin Otavan taivaalta. Moi persereikä. Kuolleet pilotit löydetty, ainakin yksi. Jaa, yksi kuollut pilotti löydetty. Eiku sitten vaan tuohon ruumispussiin ja Ekolle sitten jossain vaiheessa ilmoitusta laitetaan menee, kun saadaan koko alue haravoitu. Onko se liikaa? Onko sulla pussia vai tuunko pussitta? Masa, leader. Te ei mulla enää tulla. Ei mulla onks mitään pussia, mulla on pussi. Mulla on, missä Masa on? Välkyttäkää valoa niin, että Masa. Ne on missä. Se oli tarkoitus räjäyttää. Mielessä autos northwest tulossa meitä kohti. Joo, southwest näkyy joku, jotain IR-stroboi. Joo. Laitetaanko sitten valot sammuksi? Tuossa on meillä northwestissä talolla, niin joku pari jätkä partio. Monsteri etenneen tulee strobolle vestissä. Joo, tossa ihan lähellä northwestissä, missä on se ajoneuvo, niin on joku partio. Onko meidän muita räjäytyksiä tiedossa tällä hetkellä, jos se ei oo? Yes. Joo, selvä, selvä. Mä tulen mies maassa. Pitäskö? Oi vittu! Jaha, ja northwestistä etenee, niin joku ryhmittymä kohti jotain punaisen jätkää, joka on siellä autojen työnä päin. Tulee vestisuuntaan. Vittu! Siis mä pukasin, mä oon niin vitu haavoittunut. Tulee tänne päin. Sniperilla piikillä. Se on hyvä. Ainakin 4 miestä on. Joo, päästetään vaan lähemmäksi. Melkein tuoltakin sitten, että miksi niillä on tuolla tuo auto ja onko niillä siellä jotakin. Meillä pitäisi 4 pilottia löytää ja meillä on vasta yksi. Mikäs strobo tossa vilkkuu tossa edessä? En tiedä, mä kävin siellä kattoon, mutta ei siellä mitään ollut. Mä niinku pahasti katveeseen ton partin. Sitä ei tiedä mistä se tulee ylös. Se on suoraan vestissä nyt. Nyt ne on saa se. Thank you.
tulee siitä suoraan vestistä. Tropo ylikävellä. Suoraan vestistä tulee kohti sun partti. Kopteri miinotettu. Toistan, kopteri miinotettu. Jes, vedetään punainen muna turpeeseen ja KK:seen. Huomattu. Joo, tuli seis. Vihollinen tuhottu. Jes, tarkistamaan. Auto liikkuu talolla. Ajoneuvo liikkuu. Nyt tarvitaan sitä. Panssaroitu ajoneuvo. Saako etäisyyttä siihen? 100 metriä alla. Jäi. Miestä poistu. Sinko ei ammu. Jes, mä lähetän Hekolle koordinaatit. Tyhjä. Miltä näyttää? Onko se kuinka paskana se niitä ajoneuvo? Saako siihen uudet pyörät? Rengas puttuu. Se on mun takia. Päärakennus tyhjä. Sit puuttuu kaksi rengasta. Se ei oo mun takia. Minun kivergranaatit tekivät tehoa. Se oli itseasiassa hyvin käytetty, kun ei tarvinnut sinkoa käyttää. Rakennukset on tyhjiä. Miks tää autos meidänkin kamaa? Kopteri pitäis vissiin pyytää hakemaan sen ruumissäkki ja sen raata. Joo, se on tulossa. Hoitaaks cleaneri sen kyyti, sen ruumi? Onnistu. Voi perse, ei keres mato. Kuulisin ajoneuvon Northwest. Mä valmistelen laskupaikkaa. Vajatko? Tässä rennosti ottaa sit makkaraa saa. Heti ensimmäinen laittaa makkaraa toisiinsa. Onko se nyt sitten tästä? Hetki. Täytyy olla. Hansu. Ootsä kattonut Sektakin videon? Tulee yksi ruumissa. No niin. On jo. Siis armasta. Joo. Mä oon vaikka äsken PTVn toi lentokone paukkuu. Joo. Mä oon viime aikoina alkanut käyttää sitä Acea. 290 suuntaa. Punainen saa lähteä tästä. Nyt kun on vihreä alkanut. Ihan mielenkiintoinen. En tiedä mihin kahtiin johtaa, mutta pyritään katsomaan näitä IR-stropoja. Vähän niinku kustomoita. Eli 290. Mitä ne on tehty? Siinä on kustomoita. Niin. No, siis onko mikä ei sitä meijää? Mitä? Mikä ei sitä meijää? Yritetään, etsitään siis kolme eloa jäänyt. No niin, sitten keltainen. Oli jo
minkä sortin rekka. Ei oo siviili ainakaan. Tuhota. Joo. Älä käy ihan vielä. Jalkauttaa nyt, pitää tuhota. Nyt tuhota. Lähetään sinne kattoa sen talolle. Pääs karkkuun jonnekin aika kauaks, kaveri. Nyt näkyy tuolla. Siviili auto saltissa. On tuolla talolla asti vasemmalla yksi. Varokaa kaveri. Varokaa tiellä, auto tulee tästä kylän läpi. Sulta. Se on siviili. Tätä tulee tietä. Joo, mut se ajaa ku hulluta. Kai se on siviili. Sä ainakin ajoin satana niinku nobody's business. Sillä oli siviilivaatteet päällä. Ajoiko se siihen vitu? Ja kirjataan yksi siviiliuudeksi vielä. Ei se selvisi, se on tuossa vieressä. No ei se kauaa selvi tuolla asenteella. I don't give a fuck. Oli se meininki. Jassi. Ei oo ketään. Okset loppu. Tuolla talolla oleva kaveri ainakin on vielä... En oo nähnyt, että se olisi tippunut. Enkä usko, että lohmukaan osuu siihen. Ei mitään. Nyt se menee tuolla vasemmalla vielä kauempaa. Se menee karkuun, niin että hippulat vinkkuu. Ei jaksa enää ampua etes perään.
Ja punainen ottaa suunnaks out. Meillä on siellä pari potentiaalista taloa vielä. Reppäkkä. Kuitti, kun noin lähtee out. Monsteri näkee Strobon. Miss? Tuolla Northwest kukkulan päällä on bunkkeri, sen bunkkerin vieressä näkyy Strobovala. Mihin vahvistaa? No, punainen ei näe, tai tässä johto ei näe, heipa vittujaka. No nyt näkyy, joo, kyllä. Joku ei ole tarvitaan laserilla sinne. Kyllä, ei mitään muuta kuin sinne vai. Punainen jatkaa liikettä sinne saman tien. Viireen seuraa hyvin lähellä perässä. Onko se keltainen onnistunut löytää lisää sinkoja? Tuossa on kävelee sinisen tasolla, mutta ei näkyy vastaan radiin. Niin keltainen on täällä, tulos takaisin autolta. Joo, eli teistä käsittääkseni vestiin siitä. Missä te ootte, niin tuolla yritätkö sä jotenkin niinku tapattaa itsesi, että voit lopettaa pelaamisen vai? Ei, ei mulla panoksia. Kiväärinkö? Niin. No minä oon ammusmies. Mä voin vaikka yrittää näyttää vähän valoonkin. On tää aika lailla teistä vestiä. Niin sininen ja keltainen voi siirtyä tänne päin. Loppuuko lohmulla kunto? Kyllä tämä. Se on se kun ryyppää joku päivä. Ootte paljonko päässyt ampumaan? Mä kävelemällä muutenkin jos sattuu, että siellä on vihollisia. Voisi painaa R, niin se ottaa se pois. Ja sulla on isompi pikka, tehokkaan. Eikä oo, se vaan tuntuu sinusta. Häikäsin. Mulla on miina tarkistus laitteen. Tarkastakaa joo ne miinat tosiaan. Joo, täällä ensin on miina. Ei ainakaan villisä vielä mitään. Joo, insinööri ensin. Ja muut perässä. Eikös se Mattokki ollut jonkin sortin insinööri? Joo. Täältä löytyy lentäjän kypärä. Kattaaks meiltä joku valoa? Täällä on pilotin kypärä. Tuolla menee tuolla Eastissä joku jätkä, joka käyttää valoa. Menee sinne, missä tuhottiin se viimeksi auto. Pilotin kypärä perisi laastareita, sille tarpeet löytyy bunkkeri edes. Bunkkeri tyhjä. Sinisen viimeiseen pisteeseen niin on menossa joku jätkä valon kanssa. Sininen on täällä keltaisen mukana, ei oo kukaan meistä. No, saisko sinisestä eliminoitua, jos se on vihollinen? Joo, cleaner, mene tuohon rinteelle, saadaan korkeammalta silmät. Me ollaan täällä johdon luona kaikki. Se on niinku menossa tuohon, mistä me hyökättiin niitä vastaan sitä eka autoa, niin itenee sinne suuntaan. Mutta kattokaa nyt, teissä on vahingossa pilotti. Näyttää hyvin paljon AFN sotilaa. Se on siis sen tuhotun rekan ja sitten tuon ensimmäisen tuhotun rekan niin välis tien vestipuolella. Niin, löysitte jotain jo. Lentäjän kypärä on tossa bunkkerin esseenverisiä siteet. Okei. Oliko ihan terveyssiteitä vai ihan normia? Vittu, mulla on laaseri. Mennään vähän vapaa. Pitäis lohmu valo päälle. No niin, se pilkkuu kuva se kattaa. Parempi.
enää mitään muuta, sitä rupeaa tuohon bunkkeriin yks, mikä oli mainittu jo. Monsteri löytyi uuden strompon vestistä, äskeiseltä rakennukselta löytyy rakennusryhmä, niin siellä on strompo. Jes, vitti, kun punainen sitten jatkaa liikettä sinne. Ja keltainen sitten punaisen imuun. Valo ja Nord. Hans, ilmoituksia, mitä edistyy? Haastulla. Ja sitten seuraa keltaisen imussa sininen. Ja se on vihollisparti, on Nordis. Mä osaan etsiä jomppia. Jaa, no sit oikeastaan sininen voisi jäädä kattelemaan sen vihollispartion liikettä ja sillä lailla pystyttä sitten vähän ampuun sinne, jos tulee paskaa niskaa. Vihreä seuraa rajatilaa. 8 miehen ryhmässä. Rakennus on tyhjä. Tämän saimme. Strobon luona ei muuta kuin sen strobo. Missä se etes on? Mä en näe sitä tossa. Sinisellä on todella lähellä vihollisi. Jaha. Ootka, tuli saama pakko. Yrittäkää luikkiin karkuun ja tulla vestiin päin. Meillä on 150 metrin päässä vihollista. Uusi strobo näkyvissä. Suunta 250 tästä rakennukselta. Joo. Seuraamme sinne päin. Siinä on. Joo, siellä näkyy. Punainen sinne vaan ja... Punainen eteen. Missä keltainen? Teidän ja sinisen välissä tämän kukkulan Northwest puolella. Onko sininen? Northwestissä kukkulolta. Sininen ampuu. Siinä valo päällä vai onko se partiolla valo päälle? Ne ollaan pimiä. Joo, mä näen se partio. Tiemattu Tragnius. Joo. Raittilla näkee myös tän partin. Toinen partio on pimienä siinä. Toisen partion liken. Ei näe kyllä mitään. Strobo. Ei. Jes, keltainen vaan sitten tänne imuun punaisen perään. Niin vihreä saa siirtää niin sanotusti vähän etäämmälle. Tää pindat tai nappi tai laskee sitä sitten ratefinderta etäisyyksiin. Ei näy stroboja. Mä toi oli sitä mieltä, että noi kalliot pitäis tutkia tuolla Southwestissä. Tuolla kävelee ukkeli tuolla vuorolla. North-North-East jo valvella. North-East-West. Partio. Joo, partio on tossa tosi lähellä. Vasemmalle menossa. Partio tosi lähellä Northwestissä. Joo. 50 metriä jo eka tukottossa. Joo, mäkeen vaan ja koetetaan valmistautua vaan tuli. Niin, Northeastissa on myös samanlainen partio tulee tänne kohti. Masa, no. Sulla on käytännössä selän takana ukko ja ihan niinku vieressä. No joo, sielläkin on. Meillä on tosta Nordis kans partia. Mutta alkaa olla aika lähellä jo, joko ammutaan. Ei aivan vielä.
No kun sitä neljä jätkää, vaat kuinka? Kuus ainakin. Ammutaan sitten. Sininen niinku miina asti. Ollaan aika likellä. Pohjo on maassa tossa. Vai. Tarvitaan medikki tänne punaisen luo. Eestissä jotain. Rähinää on sininen siellä. Täällä on lohmo. Paikka on torso. Palon luona luo. Sininen liikkuu. Mahan se tulos. Paikka on torso. Myöhästä se on kuollut. On Suomi kuollut. Vihreä mies oma. Joo, selvä. Talon Dragon, jos se on kuollut. Ai luomo. Pääsi hengestään. Voi nyt perseree. Dragon, jos kuoli ilmeisesti myös. Hansu, sun piti pitää kiinni sitä Dragoniuksen kädestä. Joo. Noni, Hansu, olet kuullut punaiseen ryhmään. Minä tarvin asseen. Tai patterulla. Mua käy meidän monsterille. Niin. Meidät lähestyy sautiistista vihollinen. Kohtalaisen lähellä. Miksi sä oot vihreä? Se on se, mikä seurasi sinistä äsken tuolla. Oi. Kai sä tajua, että tuossa on loistat kuin joulukuusti. Joo, joo, kun me juostiin tuota viholliselle läpi. Mitä? On sulla nyt klippaa. Aha. Joo. Mulla on kupana. Paljon se. Pitäisikö meidän lähteä siirtyä nort? Ei tarvitsisi muuta toisia vihollisia jäädetään ampuun. Norttiin norttiin vaan. Koska ei nyt tarpeakaan keksin tuottaa Storkon kanssa. No se vittu Dragonyksen ruumis ja Lohmon ruumis. Niin, ne piti polttaa evakoja. No niinpä se olikin. Voi vitun poskat, nekin vielä. Kattokaa se, jos se Dragonios voi olla vähän vaikeampi löytää. Se on kuollut. No, vihollinen lähetty edellä. Se toimi repuin. Hanna, laitoit sen pussiin ennen kuin mä kerkisin ottaa panoksi. Mitä? Laitoit pussiin ennen kuin kerkisin ottaa panoksi. Pistä vielä Hansu tuo lohmo tuosta pussiin. Mulla ei oo varmaan pusseja enää. No niin, minulla on. Joo, ei mulla kata ollu kuin se yks. Onks sillä mitään kannas? Joo, ei mitään, mut se menee pussiin nyt. Tää varmaan ottaa kantoon, tossa on niin perkeleistä vihollista, että ne kuollaan taas tapeillessa niitä vastaan. Mä pystyn tekemään muuta kuin raahaa. Mä otan sitä. Yksi ruumiskus pussi jäljellä. Mä saa tuossa otuista, eikö saa tiistä? Kutti, mä saa tulla.
häntä voi kantaa enää suunnitelma. Saako sen ruumiit kantoa? Tuota huono näin. Vai raahattua? Eikö niitä saa kantoon allekaan? Ei. Okei. Okay. Niitten raahaaminenkin on pitu 400 metriä on ihan tuskaa. Sillä on kopteri. Joo, tulkaa Eastiin ja granaatti. Onks meillä granaatti heti mies? Lentää. Eko,
Mitä? He. Nähkö meidän LC? Se on tässä sinun kopterista sijainnista vasemmalla. Ota alemmas. Näin. Sinne käy ottaa tohpuja. Monsteri on löytänyt kaksi lentäjää elävänä ja yhden kuolleen. Joo. Mihin makeille tein juoksi? Poissa kopteri vielä. Missä päin monsteri on? Laitetaanko tähän, onko se meillä flareita tai muuta? Mä yritän näitä laitteja heitellä tässä. Vielä hengissä. Juu. Missä päin te ootte sen pilotin kanssa? Mä oon sillä lukkana. Täällä on ikkunat vielä rikki. Hei. Hei, nyt alko. Mikä siellä on? Hirveä rätti. Se ruumis hävisi. Kuka siellä ampuu? Ei mitään kärve, kuka ampuu ja mitä ampuu. Mutta vihollisia. South East. Lähtee. Niin ne omat meni. Cleaner, mä South Eastissä vihollisia, jotka siirtyy vasemmalle, North East suuntaan. Muista laittaa sitten, että tulee tuosta kallio
Kallio East puolelta kohta meidän kimppu. Onks Cleaner ja Hansu jo perässä? Joo. Joo. Ja sulla on Cleaner se jätkä mukana. Joo, on. Joo, no, taas tuolla saatti puolella monster. Make, Cleaner. Make. Mitä nää sanoit sitä ruumispussista? Se on täällä, se pukas ja lensi lepikkoon. Mä siirin se tänne. Selvä homma. Ne tulee se Harrison. Seisovat vaan tuolla kukkula päällä. Mikkä? Viholliset. South East. Tarkka suunta. Tarkka suunta. Ensimmäinen elossa oleva niin. 130. Ihan tosta kalliistakin oikein. Juoksee siellä kukkulan päällä. Harrison meni. Harrison menossa kyytiin. Se meni ohjaimiin. Se lentää tuota. Käske käsi ulos sieltä ennen kuin. Partio tulee kohti nyt kukkulamme. Ready. Mistä kopteri käyntiin? Pistäkää ulos se pilotti sieltä. Ei kun se on apupilottina. Ei kun pistä pois se, mun pitää käydä katsoa. Siis toi cleanerin kukku se on. Solti se tulee kukku sinne ja nyt cleanerin se tupaa se jätkä. Jätkä se tupaa se jätkä. Kontteri ottaa osumat sisäänsä nyt perkele. Ja ampuu meitä. Nyt jumala auta sinne kopteriin, sitten jotain on toinen. Noni, liikkeelle liikkeelle. Hansu kopteriin. Hansu vielä ihmettelee pihalle. Noni, nyt ylös. Vittu kaikki jää, jotka jää.